tuuli laantui hetkeksi. Tuli niinku ihan hiljasta. Mut niin tuli hiljasta täällä avannossakin. Eikö sieltäkään tuu mitään? Pysykö mä antaa sulle, onkohan mulla sinne morrivapa? Mulla mun mielestä pitäisi olla. Oh. Kokeilepa tolla. Temposet siihen toukan kiinni ja annat palaa. Siinä on sellainen messinkinen pieni morri. Sillä voi tulla. Mulla ei taida toista morrivapaa olla itselleni. Ei, mutta yksi poikkinaisen vavan tasuri pitki. Tos on vitun iso messinkinen. Miksi mulla on nää paskat täällä mukana? Mä en ymmärrä, miksi mä kannan näitä isoja täällä matkassa. Nää on jonkun toisen mulle jäänyt. Nää on jäänyt mulle kuleksi jonkun toisen pilin. Tässä kaloja. Kaiusta näkee selvästi. Emme Marjiksella lähdetty arpoon tänne. Siellä on. Arka on. Pitää houkutella se tuolta pohjasta. Tässä saattaa vaikka oppia pilkkimään perkele, kun tätä tekee. Tällä kaikuluotaimella. Tuossa oli merellä Myyrmäen kalamiehet. Pilkkikisoissa ja kiiskeä, niin siellä nosteli pari hassua ahventa ja särkeä. No höh. I don't know about this one, but like maybe 2 kilograms maximum. But there's no way we're gonna catch anything big today. Muodesta jerppi. Morjesta mokkaa. Sitä on aika paljonkin kaiun perusteella, mutta todella arkoja. Kokeillaan laittaa uusi toukka sinne. Ihan bränäri, jos se on irsol tuulella. Aha, laittaa sinne ihan bränäritoukka. Joskus ne vaatii sen. Pidä lartsa semmonen 10-15 senttiä pohjasta irti sitä. Sitten teet välillä semmoista pientä nypyttävää liikettä ja sitten pidät pitkää paikalla.
vittu, tähän meni ihan perseelle ja vitus tää mun toukkahomma. No, kokeillaan. Laita 3 toukkaa. Överi. Överitaktiikka. Mä oon aika tyytyväinen tästä luotain hommasta nyt kuitenkin, vaikka mä haukuin tän. Mä oon haukkunut tätä vuosikauet luotain pilkkimistä. Nyt kun mä itekin pääsen tätä tekemään, niin kyllähän tämähän on aika siistiä. Tässä saattaa vahingossa vaikka oppiakin jotain. Nyt ei näy muita pilkkiöitä. Tossa aikaisemmin oli. Eikö Laura syö? Ei mitään. Sitten täytyy tehdä uusia reikiä. Ei täydy. Kyllä ne olisi jo. Kyllä ne olisi kohta tänne jo ilmestynyt. Tässä oli ne pari nypäsyä ja se oli siinä. Karvonen on kairannut tuo mökkipihaa jo pitkän aikaa. Paikallinen isäntä on huutanut sille tuolla jo, että paino nyt vittuu täältä sen kairan kanssa pyörimässä, mutta kyllä se siellä vaan, siellä se painaa. Se veti jo verkipullon tuossa autossa tullessa. Karvonen ei ole tullut kikkaille. Sitten kun se alkaa kairaamaan tuohon mökin laituriin reikään, niin sitten täytyykään hakea se pois tuolta. Karvosesta puhutaan vaan. Täällä mitään oo. Täälläkö hän tekis, tossa on jonkun reikä. Vai tehtiinkö myö tuon reikä? Vittu, nyt se alkoi tuulee maali. Kohta kaatuu vehki. Semmosia ihan pieniä teräviä nypytyksiä. Sit katoppa Laura. Sellaista tällaista. Vähän se aina. Tää tuuli on raaka, täällä on kyllä tosi